Eikö toi ole semmonen, millä pystyy vetämään vakki? On. Kantaa siihen, kuinka ihmiset juo energiajuomia ja... Ne on epäterveellisiä. Niin, että onko tää niinku vaan terveellinen energiajuoma? Joo, niin. Mä olin ainakin miettinyt, että tää niinku sisältää semmosia... Tää just näyttää energiajuomat nyt. Niin näyttää. Tuollako menee toista väriä aina? Minkä? Ai niin, hei tähän piti laittaa. Makea tästä. Hyvin meni. Me otetaan pyörää ja tuolla kypärä päässä. Anteeksi, saanko häiritä hetken? Me ollaan yliopistolta Kemistä ja kehitellään tämmöstä uutta elektrolyyttijuomaa. Eli siis niinku energiajuoma, jossa ei ole ollenkaan kofeiinia. Tässä on 2 eri makua. Haluatteko testata? Totta kai. Eli Sit voi ottaa mukia käteen. täällä on 2 eri makua, on punaista ja sinistä. Energiajuoma, missä ei ole kofeiinia ollenkaan. Tästä on eri maukia. Ne on vähän eri makuiset. Siellä on vielä sininen jäljellä. Se on tämmöistä nestettä, siinä on paljon elektrolyyttejä, että keho tulee virkeäksi. Ja... Se oli aika... Mä mietin tätä alfa-kofeiinia, että mitä vitamiinit A, E, F, F. Joo, ja radiumia ja kaikkea siellä. Joo, radiumiakin, joo. Tässä on Sen semmosia... pääsee siitä ja se pitäisi aika nopeasti vaikuttaa, että keho nesteytyy siitä. Ja vähän jos venyttelee, niin se menee sinne verenkiertoon. Joo. Joo. Ja etsitään niinku Hyvän makuinen, kun ei ole liian makea. Joo. Tarkoitus on, että se on semmoinen nesteyttävä kesäjuoma, että... Mitäs nyt vähän... Valmispulloista. Jos olet veren kiertämään ja tuntuisi mitään, että olisi joku nesteytys tai virkeämpi olo tai mitään. Mä olin väsynyt siihen, että mun olisi... Ai jaa. Mitäs sulla tuntuisi mitään vaikutuksia? Ei. Te ootte vissiin muuten sit vaan niin terveellisiä. Mä oon just syöty mahaa täyteen kakkua. Ja se voi vaikuttaa asiaan. Tules vähän vaikka. Jolleen. Eikö tullut mitenkään, että Onko virkeä on olo? nesteytynyt tai parempi olo? No hyvä. Joo. Tää on vasta prototyyppi, että me ollaan vielä vähän kehittämässä tätä, niin olisi tärkeää saada niinku palautetta, että... Joo. Mut ihan kyllä joo. Et maku on hyvä, mut Joo, ihan. Jos ajattelee, että eihän tää mitään semmoista niinku... limpsaksi ole tarkoitettukaan. Ei oo. ei. Ei, mutta tosiaan, että jos olisi vaikka kauheasti niinku kuntoilua ja varsinkin kesällä, jos on. Niin nimenomaan. Nesteytön. Jos lähdette niinku venyttelemään vähän, niin tuleeko vähän parempi olo? Lähteekö veri kiertämään Lähteekö paremmin? veri kiertää paremmin? Rinnassa ei semmonen ehkä. Joo. Eikö jos siinä olisi tää on vissiin vielä prototyyppi? Joo, tää on tosi prototyyppi vielä, ei oo vielä missään markkinoilla, että ollaan vasta opiskelijoita ja ollut tämmönen idea. Ei ole niinku semmoista aromiakaan. Joo. Ihan hyvä video. Eikö jos ei ollut juo semmoista normaalia energiaa? Niin, no tää pointti onkin se, että tässä ei oo kofeiinia, mutta nämä elektrolyytit on semmosia, jotka piristää. Varsinkin opiskelijat käyttää paljon kofeiinia. Vähän parempaa. Joo. Se on siis elektrolyytti. elektrolyytti just ja alfa-kofeiiniin, mikä on tuo uusi kofeiinin korvike. Et sen pitäisi aika nopeasti niinku alkaa tuntumaan, että jos vähän laittaa veren kiertämään, niin se tuntuuko yhtään virkeämmältä. No vähän joo. Se vaan maistuu miltään. Niin, et lisää makua tarvitsisi vaan vai? Joo. Mikä oli niinku... Lähteekö jos laittaa verenkiertoa? Sen pitäisi vaan minuutissa lähteä silleen tuntumaan kehossa. Niin. Ja vähän Se piristää. vaan kiertämään, niin Jotain... tuleeko pirteämpi olo? Joo, heti tulee semmonen. Noniin, sit me tarvittais palautetta. Viittiinkö joku kannattaa vetreyttääkö tai... Onko jotenkin freesimpi olo? Se olisi niinku tarkoitus. Niin. Että se iski heti. Joo, tää Joo, tää elektrolyytit on aika tossa. nopeasti vaikuttaa, jos vähän liikkuu tai jotain, niin kyllä sen pitäisi aika nopeasti tuntua.
No kyllä tämä tuntuu jo jollakin lailla. Joo. Hyvällä tavalla vai? Niin. Hyvä. Niin, että tulee parempi olo. Virkkeämpi vai? Mitä sä kuvailisit? Jotenkin se vaikuttaa niinkö... En musta. Joo. Okei, tää on vaan tämmöinen samanlainen, varmaan tottunen joku ihan Näkyykö se? Tiedätkö mikä on teekkarijäynä? En tiedä. Eli Se voi vasta, että on vettä ja... me ollaan siis tekniikan opiskelijoita tuolta yliopistossa. Tää on oikeesti vaan vissyvettä, jossa on vähän väriainetta ja te ootte nyt jäynättyjä. No ei. Me jäädettiin. Tää oli vaan vissu. Ja sit tuli takkuja Tää on vissyä, missä on väriainetta. Se oli vissu. Joo, en ihmettele. Joo, kiitos tästä testistä. Kiitos. Nyt ei kannata juoda energiajuomia, koska Me kyllä tykätään juoda energiaa, mutta ei siinä. sen vaikutus saa kyllä juo vissyä vaan. Kyllä kuulunut. Tää oli semmonen. Tää oli jäynä, joo. Me ollaan teekkareita, me ei olla mitään kemiaopiskelijoita. Okei. No ei se huono jäynä ole jäynä. Että tää on vissyvettä, jossa on vähän väriainetta. Että vähän herätellään ihmisten huomiota, että kannattaako niitä kofeiinijuomia juoda, kun voi ihan vaan vettä juoda. Mm-hmm. Että se on varsinkin opiskelijoilla semmoinen, että tuntuu, että kofeiinia menee. Tossa vähän niin kuin mietittiin, kun sä sanoit, että kokeilut tosta vaikuttaa. Niin. Ei tullut liven vaikutuksia. Enpä nyt oikein usko, että Joo. Tiedättekö mikä on teekkarijäyn? Eli Se on vettä ja sokeria. Mä ajattelin, että nyt pitää niitä selitellä. tää on siis vissyvettä, jossa on vähän makeutusainetta ja väritysainetta. Joo, mutta se ei ollut oikeesti liian makea. Ei Mä ollut. ajattelin, että nyt on kerrankin jotain hyvää tarjota. Mutta tarkoitus ottaa vähän kantaa siihen, kun opiskelijat erityisesti käyttää paljon energiajuomia, että miksei voisi juoda ihan vaan vettä, että miksi pitäisi sitä kofeiinia ja kaikkia lisäaineita aina ottaa. Mm. Tulevaisuuden opiskelija. No, kiitos teidän ajasta. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos. Aukeeko se? Arvostetaan kovasti tätä. Se on ihan nopea kysely. Paljonko tämä tulee maksaa? Mitä kysely näyttää? Tiedättekö mikä on teekkarijäynä? Teekkarin jäynä. Niin. Eli Me ollaan teekkareita ja tää on jäynä. Tää on pelkkää vissyä, mitä me juotettiin teille. otetaan vähän. Pannaan tosta. Tästä aukeaa tää kysely. Tommonen. Tää oli teekkarijäynä. Tiedätkö mikä on teekkarijäynä? Kyllä mä aika hyvin tiedän mikä on teekkari. Joo. Tää on vissyä vaan. Ootko ikinä kuullut teekkarijäynestä? No niin, voit näyttää kyselyn muillekin. Tää on vissyä, mitä me juotaan teille. Eli me ollaan siis tekniikan opiskelijoita, opiskelijoita sähkötekniikkaa, että oikeasti vissyä, jossa on vähän väriainetta, että oltiin vähän piristää ihmisten päin. Toimii myös Pokemon Go-pelaajille. Vieläkö sun riittää? Hyvin meni, loistavasti. Tämäkin herrasmies tunsi vahvoja efektejä. Se tuntuu täällä, se tuntuu täällä. Niin, jollain tuntui rinnassa ainakin. Se tuntui rinnassa ja tuli semmoinen freesi olo. Niinhän tässä tuleekin.